is it that you do? My life was great till you added colors. Like the moon needs the sun, we don't care about the others. You set my world on fire. I just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Please tell me you'll stay or take me away. I want you for myself every single day. You set my world on fire. You set my Ville ja Annis. Te olette nyt omassa puutarhassa matkalla rakkauden puutarhan virallistamisen asemalle. Kysyn aina pari asiaa. Mitä arvostan aviopuolisossani ja tulevassa puolisossani? Siihen on vielä monta minuuttia. Ja toinen asia, mitä mä kysyn, oli, että millaista toivoisit, että suhteenne olisi tulevaisuudessa. Ja ensin Anna-Riitta. Erityisesti rakastan Villessä kiltteyttä, huumorintajua, toimeliaisuutta, fiksuutta, kiinnostusta maailman asioihin sekä maailman ihaninta hymyä. Toivoisin, että elämämme olisi 10 vuoden kuluttua yhtä onnellista kuin nyt. Ville taas Anniksessa arvostaa hänen sosiaalisuuttaan, että hän osaa nauraa itselleen ja minulle ja muiden huomioon ottamista. Toivoisin, että elämämme 10 vuoden kuluttua olisi normaalia arkea parin suluissa ehkä muutaman lapsen kanssa. Toivottavasti saisin edelleen kutittaa Anna-Riittaa. Siunaa Villeä ja Anna-Riittaa, jotka tänään solmivat avioliiton. Give me your strength and show me your weakness. We're in this together now. We're in this together now. Give me your love and tell me your secrets. We're in this together now. And we're in this together now. No. I'll keep you safe, I'll give you my everything. Even if we're falling down. Even if we're falling down, all of me is yours, every part of me. Cause we're in this together now, you and me together now. Kiitos muodostatte sitten teidän omista vahvuuksista
muodostuu se resilienssi, millä te pystytte selviytymään. Mun mielestä tämä viikko myöskin, me ollaan erilaisia haasteita te olette joutuneet kohtaamaan, niin osoittaa sitä, että miten te olette todella kasvaneet ja teidän resilienssi on noussut. Että niin kuin mä sanoin, että mä ihan huomasin tässä pari päivää sitten, kun oli näitä viimeisimpiä haasteita, että te olette aikuisia, te olette todellakin kasvaneet siihen, että te selviydette. Tuon terveiset Villen Sierkulta Annalta tuolta Malmöstä, että tää on joku svenska. Vi hade många roliga somrar tillsammans. Sofia fick ärva alla dina Moominfilmer och så hon tittade på dessa. Ville och Annis, ha en fantastisk dag. Hjärtliga gratulationer och lyckönskningar från oss alla i Malmö och Göteborg. Skål för brudparet! On ollut upeaa huomata, että se rakkaus teidän välillä on lisääntynyt, eikä vähentynyt. Ja te olette pystynyt puhaltamaan yhteen hiileen ja te olette naimisissa ja upea avioliitto. Onnea Ansku ja Ville! Terkkuja Ansku ja Ville!